Sua lähde, kaunis katselen, nikellä vettesi. Tervetuloa. Runebergin lähde. Runebergin lähde on harvinainen paikka. Tää on ennallistettu. Roveren kulta on ollut tässä mukana. Ja tää on myös siitä harvinainen, että tää on nuori lähde. Tää on rakentunut vasta 1820. Kaikki tiedossa olevat lähteet ovat noin jääkauden ajalta, mutta tää on nuori lähde. Ja tää on nyt ennallistettu Roveren toimesta. Vahvasti siinä mukana. Vahva suositus. Tulkaa käymään, katsokaa, ihankaa, maistakaa. Ja toi vesi, ai ai. Et maista mitään. No niin, hyvä.